Warren Buffett on sijoittajalegenda, maailman menestyneen ja tunnetuin sijoittaja, jonka viisauksia ja opetuksia sijoittajat lukevat, kuuntelevat ja toistelevat ympäri maailmaa. Ensi vuonna tulee kuluneeksi 10 vuotta siitä, kun Buffett löi salkunhoitaja Ted Sidersin kanssa yhden sijoitushistorian tunnetuimmista vedoista. Panoksena oli $1 miljoona ja vedon voittaisi se, kumman sijoitus tuottaisi seuraavan 10 vuoden aikana, eli vuosien 2007 ja 2017 välillä paremmin. Buffettin sijoitus oli S&P 500-indeksiä seuraava indeksirahasto. Ted Seides sijoitti varat omistavansa varainhoitoyhtiön hetkerahastoihin, jotka olivat vielä niin sanottuja rahastojen rahastoja. Toisin sanoen rahastot sijoittivat varansa edelleen muihin rahastoihin. Yhteensä niitä oli yli 200, mikä tarkoitti käytännössä sitä, että sijoituksille tuottoa metsästi useampi 100 huippupalkattua ammattilaista. Samaan aikaan Buffettin sijoitus seurasi passiivisesti indeksiä vailla sen suurempaa hötkyilyä tai markkinanäkemystä. Buffett voitti veron ylivoimaisesti ja sai Wall Streetin supersijoittajat, kuten hetkerahastoissa työskenteleviä tavataan kutsua, näyttämään hölmöiltä. Simppeli indeksisijoitus tuotti keskimäärin noin 7% vuodessa kulujen jälkeen hetkerahastojen noin 2% vuosituottoa vastaan. Teille, ketkä kuuntelette Rahapodia, lopputulos ei luonnollisestikaan ole yllättävä, eikä se ollut sitä Buffettillekaan. Hän on kehottanut useasti yksityissijoittajia sijoittamaan ennemmin edullisiin indeksirahastoihin kuin kärräämään rahat kovapalkkaisten salkunhoitajien huomaan. Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa syvennytään passiiviseen sijoittamiseen, jonka esiinmarssia on kuvattu yhdeksi suurimmista muutoksista finanssimarkkinoilla. Jopa niin suureksi, että sen väitetään vääristävän osakkeiden hinnoittelua. Kyseessä on ensimmäinen video, jonka aion tehdä passiivisesta sijoittamisesta, sillä aihetta on tarkoitus jatkaa myös toisella kertaa ja syventyä siihen huomattavasti tätä videota tarkemmin. Mikäli tästä videosta on sinulle iloa, niin muistathan tykätä. Kiitos! Vielä vuosikymmeniä sitten sijoittajat tutkivat lähinnä rahastojen tuottoja ja sivuuttivat niiden kulut, mikä nykypäivän kontekstissa tuntuu vieraalta. Rahastojen laskuttamat palkkiot ja kulut söivät tuottoja paljon enemmän kuin sijoittajat tiedostivat. Jack Bogle oli aikansa edellä. Hänelle kulut olivat yhtä tärkeä osa sijoittamista kuin tuotot. Bogle ymmärsi varhain, että kovapalkkaiset salkunhoitajat puhuivat höpöjä. He eivät saaneet sijoittajien varoja tuottamaan keskimääräistä paremmin, vaan keskimääräistä huonommin. Enemmistö salkunhoitajista hävisi indeksille. Bogle perusti vuonna 1975 Vanguardin, joka on nykyisin yksi maailman suurimmista rahastoyhtiöistä. Vanguardin rahastot eivät edes pyrkineet voittamaan muita rahastoja osakkeita poimimalla, vaan ostivat niitä täysin kaavamaisesti indeksien mukaisesti. Salkunhoitajia ei siihen tarvittu, joten rahastojen kulut olivat poikkeuksellisen alhaiset. Vanguard innoitti erityisesti niitä sijoittajia, jotka olivat muutamaa vuotta aikaisemmin lukeneet akateemista tutkimusta hauskasti ja kansantajuisesti yhteenvetäneen Burton G. Malkielin Sattumankauppaa Wall Streetillä -kirjan. Jack Bogle kuului heihin. Malkielin viesti oli käytännössä sama kuin Boglen. Salkunhoitajat olivat keisareita ilman vaatteita. Myös menestyneimpien salkunhoitajien menestys perustui enemmän rouva fortuunaan, eli onneen ja puhtaaseen sattumaan, kuin taitoon. Ennemmin tai myöhemmin heidänkin onnensa kääntyisi ja kestäväksi luultu ylituotto osoittautuisi silmän lumeeksi. Siksi varmin keino päästä hyvään tai ainakin sijoitusammattilaisia parempaan tuottoon on sijoittaa matalakuluiseen indeksirahastoon, Malkiel päätteli. Se oli helpommin sanottu kuin tehty. Indeksirahastoja ei ollut yksityissijoittajien saatavilla vielä kirjan julkaisuhetkellä 1973, minkä toki Malkiel tiedosti ja kehotti perustamaan sellaisen.
Ensimmäinen indeksirahasto lanseerattiin Vanguardin toimesta 3 vuotta myöhemmin. Se seurasi S&P 500-indeksiä. Ja käsittääkseni kyseessä on juuri sama indeksirahasto, jonka puolesta Buffett löi vetoa 30 vuotta myöhemmin. Indeksirahastot herättivät Wall Streetillä alusta alkaen paheksuntaa, ja Bogleja mustamaalattiin. Fidelity-varainhoitotalon pomo Edward Johnson tokaisi, ettei voi uskoa sijoittajien tyytyvän vain keskivertotuottoon. Tokaisu tiivisti täydellisesti Wall Streetin mentaliteetin. Miksi tyytyä keskivertoon, kun voi tavoitella vielä parempaa tuottoa? Vanguardin ensimmäinen indeksirahasto olikin aluksi floppi. Wall Streetin propaganda istui syvässä. Kesti vuosia ennen kuin indeksirahastot ja muut passiivisesti sijoittavat rahastot alkoivat lyödä läpi. Yksityissijoittajia passiivisten rahastojen yleistyminen on hyödyttänyt laaja-alaisesti. Esimerkiksi niiden vuoksi perinteisten osakerahastojen on täytynyt vähentää niiden sijoittajilta perimiä kuluja. Palkkioita on leikattu ja niitä tullaan leikkaamaan edelleen tulevaisuudessa. Talouslehti Forbesin arvion mukaan Jack Boglen vaikutuksesta sijoittajat säästävät vuosittain jopa $100 miljardia. Sanonta, että meillä ihmisillä on tapana yliarvioida muutoksen vaikutus lyhyellä aikavälillä ja aliarvioida pitkällä aikavälillä, pitää tässä tapauksessa täysin paikkansa. Miten merkittäväksi voimaksi passiivinen sijoittaminen on sitten tullut osakemarkkinoilla? Yhdysvalloissa passiivisesti hallinnoitavissa osakerahastoissa on nykyisin enemmän varoja kuin perinteisissä osakerahastoissa, joissa salkunhoitajat yrittävät etsiä sijoitetulla varallisuudella alihinnoiteltuja osakkeita. Financial Timesin mukaan passiivisesti hallinnoitavien varojen määrä oli ylittänyt $15 biljoonan rajapyykin vuoden 2020 päättyessä. Näistä varoista yli puolet oli niin sanotuissa ETFissä, eli pörssinoteeratuissa rahastoissa. Tämä grafiikka konkretisoi hyvin, miten passiivisesti sijoitettujen varojen määrä on moninkertaistunut viimeisen vuosikymmenen aikana. Tästä yli puolet on tullut ETFien alla hallinnoitavien varojen kasvusta. Passiivisten rahastojen ja perinteisten osakerahastojen rahavirrat viimeiseltä 10 vuodelta näyttävät lähes toisensa peilikuvilta. Raha on virrannut passiivisiin rahastoihin. Kriitikoiden mukaan passiivisesti hallinnoitavien sijoitusvarojen kasvu uhkaa vääristää osakkeiden hinnoittelua, koska passiivisessa sijoittamisessa ei tehdä punnittuja sijoituspäätöksiä. Yksinkertaistetusti varat sijoitetaan sen mukaan osakkeisiin, mikä niiden painoarvo indeksissä on, ottamatta lainkaan kantaa yhtiöiden arvostukseen ja riskeihin. Tämä ei tietenkään ole ongelma niin kauan, kuin riittävä osa osakemarkkinoille sijoitetuista varoista pyrkii löytämään alihinnoiteltuja osakkeita ja havaitsemaan ylihinnoitellut osakkeet. Eikä käsittääkseni osakepoiminta ole kuollut. Se, että amerikkalaisesta osakerahastopääomasta yli puolet on sijoitettuna tänä päivänä passiivisesti, ei tarkoita sitä, että Yhdysvaltain osakemarkkinoille sijoitetusta varoista yli puolet olisi passiivisesti sijoitettuna. Tämän tutkimuksen keräämien tilastojen mukaan passiivisesti indeksoidut amerikkalaiset rahastot pitävät hallussaan vähintään yli 10% Yhdysvaltain osakemarkkinoista. Arvio on vain suuntaa antava. Voidaan olettaa, että osuus olisi selvästi suurempi, jos rahastomaailman lurjukset eli kaappi-indeksoijat saataisiin sisällytettyä tilastoihin. Plus sijoittavathan Amerikkaan muutkin kuin vain amerikkalaiset sijoittajat. Yhtä kaikki, eläköön osakepoiminta. Osakepoimijalle passiivisen sijoittamisen yleistyminen avaa mielestäni mahdollisuuksia. Osakepoiminnan ideahan on nimenomaan väärin hinnoiteltujen osakkeiden etsintä, ja mikäli passiivisen sijoittamisen seurauksena osakemarkkinoilla esiintyisi enemmän väärinhinnoittelua kuin aikaisemmin, osakepoimijalle se tarkoittaa vain enemmän mahdollisuuksia. Kiitos videon katsomisesta. Palataan passiivisen sijoittamisen maailmaan toisella videolla. Siihen saakka, se on moro!